Morjesta pöytään. Tänään me testataan ultraäänipesuria. Tiedättekö te, kun kaikkiin harrastuksiin liittyy niin jotain sellaisia ulottuvuuksia, mitkä ehkä niin ulkopuolisen silmin menee vähän överiksi. Että vaikka hifistit niin ostaa jotain törkeän kalliita kaapeleita ja sitten jostain niin taajuusmittareista voidaan nähdä, että tästä oli jotain hyötyä, mutta silleen niin normaalin ihmisen näkökulmasta täysin absurdia toimintaa. Ja mä sanoisin, että ketjujen peseminen ja voitelu on pyöräilijöille, tää on pyöräilijöiden ne kullatut liittimet. Ja sehän oikeasti sehän on tosi siistiä. Se on tosi siistiä, että joku on jossakin harrasteessa niin syvällä, että pannaan aikaa johonkin ketjujen hieromiseen lämmöllä ja rakkaudella, jotta ne olisi mahdollisimman puhtaat ja hyvin rullaavat. Mä en itse ole ehkä mikään semmoinen ketjujen himopesiä. Et yleensä ketju ehtii venyä liian pitkäksi ennen kuin se ehtii likaantua kunnolla. Mä puhdistan ketjun aina samalla kun mä pesen pyörää. Ja pyörää mä pesen aina silloin kun se on likainen. Mä yleensä ihan vaan rätillä. Ensin kuivalla ja sitten märällä rätillä pyyhin sen ketjun. Usein käytän myös sellaista degreaseria, sellaista rasvanpoistoainetta, mikä on itse asiassa tosi tehokas poistaa möniä tosi hyvin. Tää on toiminut mulle riittävän hyvin tähän asti, mutta sit mä oon netissä törmännyt toistuvasti ultraäänipesureihin ja se vaikuttaa pikkasen liian hyvältä ollakseen totta. Ostetaan ultraäänipesuri, se on semmonen allas, mihin ammutaan ultraääntä, pannaan ketjut sinne, rummutetaan niitä 15-20 minuuttia ja ketju tulee täysin puhtaana ja kiiltävänä ja uuden verosena ulos. Ja se jotenkin vaikuttaa uskomattomalta. Sitten katsoo jotain YouTube-videoita, sitten vaan silleen, joo, ketju tänne ja täältä se tuli uuden näköisenä, sitten on vaan silleen, että voikohan se toimia noin. Sitten mä kysyin sosiaalisessa mediassa, kannattaako ostaa ultraäänipesuri? Ja sitten tokihan se keskustelu somessa lähtee heti laukalle. Kaikilla on omat tapansa, kaikilla on ehdotuksia. Joku ehdotti, että osta siis sous vide keitin. Siis sous vide keitin, johon voi laittaa sen ketjun ja sitten sinne voi laittaa jotain lämpövahaa. Ja sitten se jotenkin menee täydellisesti sinne ketjuun. Sous vide keitin. No joo, en ostamassa. Sain paljon vastauksia. On kuulemma tosi hyvä, kannattaa ostaa. Ja sitten siellä joukossa on se aina se yksi viesti, silleen, no ei se nyt mitään ihmeitä tee, ei se nyt mikään käänteentekevä oo. 100 kehua, yksi semmonen, no ei se nyt täydellinen oo. Ja sit mun mielenkiinto heräsi, että tää on pakko testaa. Onks tää oikeasti näin helppoa? Joten mä oon nyt ostanut ultraäänipesurin. Mun ajatus on se, että jos tää toimii niin hyvin kuin internet väittää, niin mä pystyisin pesemään mun ketjut ilman kemikaaleja. Tää ultraäänipesurin toiminta perustuu siis kavitaatioon ja se tarkoittaa jotakuinkin sitä, että tonne vesihauteeseen ammutaan ultraääniaaltoja, eli käytännössä ihan oikeasti aaltoliikettä ja sitten vesimolekyylien värähtelyn takia muodostuu alipainetta, joka johtaa siihen, että alemmaspaineessa vesi käytännössä höyrystyy eli kiehuu, syntyy kuplia, mikroskooppisen pieniä kuplia ja sitten ne kuplat väkivaltaisesti sortuu ja katoaa ja sitten siinä yhteydessä vapautuu jotain energiaa ja tämä aiheuttaa semmoista lempeää mekaanista hiontaa erilaisille kappaleille, mikä käytännössä pitäisi puhdistaa tässä tapauksessa mun ketjut. Sitten mä luin jostain täältä internetistä, että siinä vaiheessa kun semmoinen kupla sortuu, niin sitten syntyy jotain 1000 asteen jotain lämpötilaeroja. Siis mä olin vaan silleen, että okei, uskotaan. Mulla on tossa tommonen järkyttävän likainen työmatkapyörän ketju ja nyt me katsotaan, että lähteekö se täällä puhtaaksi vai ei. Jossakin ohjeessa oli, että kannattaisi ensin puhdistaa tätä ketjua
jotenkin manuaalisia menetelmiä, mutta mä oon nyt vähän sitä mieltä, että mun mielestä pesuri pitää niinku hanskaa tää homma silleen täysin. Tää on kyllä ihan järkyttävän likainen. Okei. Sitten pannaan vähän astianpesuainetta. Pannaan vesi tänne. Tässä on 2 säätöä. Ajastin ja sitten lämpötila. Ja kuulemma suositeltu lämpötila on niin 40-60 astetta, että se liian kuuma, niin se ei niin vältsii paranna sitä pesutulosta. 40-60 oli ohjekirjan mukaan paras lämpötila ja internetin mukaan sen puolisen tuntia jurnutusta pitäisi riittää. Tästä lähtee silleen semikova ääni, ei nyt mikään mahdoton, mutta semikova. Näin. Sitten totuuden hetki. Mitä täältä paljastuu? Tää oli siis todella likainen, niin kuin todella likainen. Ihan siis järkyttävä likainen. Semmosia isoja klönttejä. Valtaosa siitä on lähtenyt. Mä odotin sellaista niin kuin kiiltävää ketjua, mistä näkee niin kuin oman peilikuvansa. Tää on niin kuin merkittävästi puhtaampi kuin mitä tää oli. Mutta kyllä täällä on vielä tätä skönjeä. Niin kuin jonkun verran. Pitäisikö mä antaa tälle vielä toinen rundi? No mitähän tähän nyt sanois? Siis kyllä täällä linkeissä vielä niin kuin on, kyllä tuo näkyy tuo, etenkin tuo, jostain syystä tuo niin kuin ketjun sisäpuolella näkyy tuollaista skönjeä. Kaikki ei niin kuin lähtenyt, se on nyt tunnin uinut tuolla. Ei tästä niinku uuden veroinen tullut. Kun mä otin tätä käteen nyt tuolta ylhäältä ja mä näin missä kunnossa tää on, mun ensimmäinen fiilis oli niinku pettymys. ei tullut niinku täysin puhtaaksi. Ja mä oon nyt sit just täällä tekemässä sitä mitä mä en halunnut tehdä. Eli käyttämässä liuottimia ja jynsäämässä sitä ketjua tiskiharjalla, jotta mä saisin nyt siitä ton pahimman näkyvän mönjän pois. Ja mutta mä en niin vielä luovuta. Nyt tehdään 2 juttua. Nyt oli pelkkää astianpesuainetta. Vaihdetaan toiseen pesuaineeseen. Ja sit olihan toi ketju niinku tollanen tosi saastainen. Siinä oli vielä varastoöljyt, johon oli niinku puoli Espoota tarttunut kiinni. Niin otetaan toisella aineella ja toisella ketjulla ja katsotaan, että toimiiko. Mä oon saanut 2 luotettavalta internetlähteeltä nyt vinkin, että tässä pesurissa voisi käyttää tällaista biohajoavaa niin kuin ketjun puhdistusainetta. Ongelma on se, että tätä myydään vaan tämmöisissä pienehköissä pulloissa, joten mun piti ostaa 3 pulloa. Sain myös vinkin, että se kannattaa sitten ottaa talteen ja sitä voi käyttää kuulemma 10 kertoja uudelleen ja uudelleen. Mulla on tuossa toisen pyörän ketju. Ensimmäisen pyörän ketju nyt tuli jo puhtaaksi. Mulla on seuraava. Aloitetaan siitä, että lorotetaan pesuaineet tänne. Sitten vaan ketju sinne ja kone päälle ja katsotaan mitä tapahtuu. Tää on hirveä käry. Tää haisee jonkun verran. Mä laitoin 50 asteeseen ton lämpenemään, niin pakko avaa toi ikkuna. Pikkasen tulee döfistä sisälle. Sitten katsotaan mitä tää on syönyt. Tää on nyt ollut tää 45 minuuttia. Ketjunpuhdistusaineessa 50 asteessa ultraäänin täryttimessä.
Puhdas tää ei tää on niinku, puhdas tää ei oo. On tästä lähtenyt tätä möniä, mutta tällä hetkellä mä oon pettynyt. Nyt mä mietin niinku sitä, että pitäisikö mun ostaa vielä jotain toista pesuainetta vai mitähän mun pitäisi niinku tehdä. En tiedä. Tekis meni sanoa takaisin suunnittelupöydän ääreen, mutta ei huvita palata yhtään suunnittelupöydän ääreen. Mä tein vähän taustaselvitystyötä ja mä oon siis käyttänyt Makoffin märän kelin voiteluainetta tuohon ketjuun. Ilmeisesti se on todella kiinni tarttuvaa sorttia. Sitten mä kokeilin heittää ton ketjun lakkabensiiniin, liuottimeen uimaan ja tuntuu, että ei sekään oikein liuota sitä tervaa siitä irti. Eli ilmeisesti nyt kyse ei välttämättä olekaan pesurin ongelmasta, vaan saattaa ollakin, että nyt on kyse vaan sellaisesta voiteluaineesta, mikä ei kuulukaan irrota siitä ketjusta yhtään millään. Jatketaan kokeilua vielä. Pyöriä riittää, ketjua riittää. Kokeillaan seuraavaksi mun maantiepyörän ketjua. Tätä on nyt voideltu vähän eri tavalla. Tätä on voideltu sillä Makoffin kaikista parhaalla, sillä Hydro Dynamic voiteluaineella. Ei ole siis sitä samaa tervaa kuin aikaisemmin. Mulla ei valitettavasti nyt ole näyttää ennen kuvaa, koska mä kuvaan tätä nyt toista kertaa. Mä vahingossa formatoin mun kameroiden muistikortit ja deletoin ne mun edelliset klipit, ja siellä oli myös ennen kuva ketjusta. Tää oli myös hyvin likainen. Toki ei ollut samanlaista semmoista pinttynyttä niin kuin teflonia kuin siinä edellisessä ketjussa, koska voiteluaine on eri, mutta oli hyvin likainen. Ja heti kun mä laitoin sen tonne aineeseen ja koneen päälle, mä näin niinku saman tein, että nyt lähtee irtoamaan paremmin. Nyt kone toimi niinku mun mielestä silleen, kun mä oletinkin. Eli mä kävin hakee ketjun pyörästä, heitin pesuaineeseen puoleksi tunniksi päälle ja puhtaana ylös. Tää on mun mielestä niin puhdas, kuin mä niinku voisin niinku olettaa. Mutta ei ole mitään tarvetta niinku millekään jatkokäsittelylle. Nyt vaan takas pyörää ja voitelut paikalleen. No mitäs tässä niinku projektin aikana nyt sitten on opittu? No eka juttu on se, että voiteluaineella on niinku iso merkitys. Eli mä luovun nyt siitä märän kelin mönjästä. Ainakin toistaiseksi kokeilen pelkkiä kuivan keliaineita. Siirryn varmaan ketjuvahaan, itse asiassa kokeilen sitä. Se märän kelin aine oli kyllä niinku sellaista liisteriä, että sen saaminen siitä ketjusta pois oli työn ja tuskan takana. Toinen asia, mitä opin, on se, että mitä se tarkoittaa, että ultraäänipesuri ei ole autuaaksi tekevä. Tietyllä tavalla voidellun ketjun pesi tosi hyvin, toisenlaista ketjua ei pessy ihan niin hyvin. Kolmas asia on ehkä se, että ainakin nyt toi niinku biohajoava ketjunpesuaine toimi, et ei tarvittu mitään niitä ihan niinku järkyttävimpiä tököttejä. Nyt mun mielestä niinku hyvä kysymys on se, että jos mä siirryn toisenlaiseen voiteluun, niin onko se ketjun peseminen esimerkiksi ketjupesurilla siinä niinku paikallaan itse asiassa niinku helppoa ja tehokasta. En tiedä. Mä oon sille ehkä niinku 70% vakuuttunut. Mä en ole ihan niinku all in nyt ultraäänipesiä. Mutta 70% vakuuttunut. Mutta mulla ei tästä aiheesta ole nyt enempää sanottavaa. Toivottavasti tää auttaa jotakuta, joka miettii pesurin hankkimista ja on katsonut niitä videoita, missä ketjut nousee kiiltävänä liemestä. Ei muuta. Me nähdään sitten taas ensi videolla. Se on moro.